Oman edun tavoittelu ja ryhmän statuksen ansa ovat suuria esteitä strategian toteutumiselle. Egon ansaan lankeaminen on yllättävän tavallista. Oman edun tavoittelu ryhmän sisällä menee silloin yhteisen tavoitteen edelle. Ryhmän muut jäsenet aistivat tämän ja yhteinen suoritus jää kauaksi optimaalisesta. Jäsenyys ryhmässä voi myös antaa niin hienon statuksen, että tavoitteiden eteen ponnistelu jää vähemmän tärkeäksi. Statuksen ansassa paistatellaan asemassa suorituksen kustannuksella. Hyvässä ryhmässä jäsenet ovat valmiita tekemään uhrauksia ryhmän tavoitteiden eteen. Epäonnistuminen on ihan ok ja se on osa arjen kokeilua ja oppimista. Hyvässä ryhmässä annetaan herkästi tunnustusta työkavereille. Vältä egon ja statuksen ansat. Yhdessä aidosti löydetty suuri tehtävä antaa ryhmälle siivet.